Sakeli! Tuossa menee lähelle. Booster pack 16 korttia. Hukasta. Mites nää? Pitääks nää? Ei kun katsotaan näin päin itse asiassa, koska se... Oi. Padme. Mitä tää pystyy tekemään? Okei. Restore. Okei. Mustafar. Hei, toi on todella. Täytekortti. Oi, mikä täytelentokone. Oi, Nabo Trooper. Ihan meininki. Toi pääsee kyllä pakkaan. Miksei täällä ole Nabota asiassa? Kyllä tääkin on kommonen noin kyllä nää. Joo, nössä Starfighteri. Koska padalla. Mammotti sieltä. Joo. Kannattaa mennä. Eventti. Kannattaa mennä. Oi. Näitä tarvii aina. Oi Kirjolo. Ihmiselle näyttää. Hän on enemmän pystynyt. No, mutta näitä mulla on jo 2 ennestään. Okei. No. Oho, nyt tuli joku Jedi. Saboteur. Coordinate. Ihan meininki. Tuo on rari. Oho. Kiilto. Mikä? Rare. Joo. Okei. Siinä se oli.